Työelämä Suomessa. Oma-aloitteisuus. Oma-aloitteisuus on tärkeä piirre suomalaisessa työkulttuurissa. Työntekijän täytyy osata tehdä työtä oma-aloitteisesti. Oma-aloitteisuus tarkoittaa sitä, että kun työntekijä huomaa jotain, mitä pitäisi tehdä, hän tekee sen. Aina ei tarvitse odottaa sitä, että esimies käskee. Suomessa työntekijät ajattelevat työn tavoitetta. Esimerkiksi tämä työ täytyy saada tehdyksi tänään. Kun työntekijä saa yhden työn valmiiksi, hän aloittaa oma-aloitteisesti toisen työn. Jos hän ei tiedä, mitä tehdä, hän kysyy esimieheltä. Ei pidä jäädä odottamaan. Esimiehelle voi sanoa, jos jokin työ pitäisi tehdä, tai jos saa idean, miten työn voisi tehdä paremmin. Jos esimerkiksi esimies pyytää siivoamaan huoneen, työntekijä saa itse päättää, miten tekee työn. Oma-aloitteisuus on myös ideoiden jakamista työkavereiden kesken. Oma-aloitteinen työntekijä on rohkea ilmaisemaan mielipiteensä. Hän osallistuu työympäristönsä parantamiseen ja on valmis kokeilemaan uusia asioita. Hän ei odota jatkuvaa ohjausta.